No niin, hyvää iltaa kaikille. Mukava tehtävä päästä avaamaan tätä perinteistä gaalaa, parhaiden palkitsemista. Tämä pesäpallovuosi on Varsinais-Suomen näkökulmasta ollut varsin menestyksekäs, jos katsotaan lisenssimääriä, vajaa 1300, mikä on 2010-luvun paras tulos. Aikuisten pääsarjoissa Mynämäki Superpesiksen porteille saakka. Onko Mynämältä porukkaa täällä paikalla? No niin, hyvä. Ja miesten puolella Pöytyä, nousujohteista toimintaa ja erittäin hyvä sijoitus miesten ykköspesiksen runkosarjassa. Nuorten puolella on syytä tässä yhteydessä mainita valtakunnallisilta leireiltä Laitilan tyttöjen menestys Hyvinkäällä, Pöytyän poikien loistavat otteet Rauma Laitila-leirillä ja sitten tietysti Jokioinen P-poikien SM-sarjassa hyvä sijoitus, mistä on mukava jatkaa tulevia haasteita kohti. Jos vielä lyhyesti katsotaan mennyttä kesää, yksi uudistus koski alueleirejä. Loimaalla loistavaa työtä, hyvin paljon tullut kiitoksia, yhteinen alueleiri Etelän ja sitten Hämeen pesäpallon kanssa. Perinteisiä toimintamuotoja myös jo tässä vaiheessa. Leidipesisturnaus, voidaan sanoa, että meillä on valtakunnallinen brändi, josta voimme olla aidosti ylpeitä ja jota varmaan voidaan viedä myös tästä eteenpäin. Haasteita piisaa. Tässä ei ole tarkoitus mennä millään tavalla puhumaan kaudesta 2017, mutta ainakin Turussa on syytä olla hereillä. Iso leiri tulossa. Aikaisemmat kokemukset asettavat riman korkealle. Ja varmaan sitten myös yhtenä kysymyksenä tämä pesäpalloliikkeen uudelleenorganisoituminen. Jotain näkyy jo 2017 seurojen tasolla, mutta palvelulupaus on se, että toiminnan taso liiton näkökulmasta suhteessa seuroihin ei ainakaan heikkene. Mennään itse pääasiaan ja parhaiden palkitsemiseen. Toivotan kaikille hyvää iltaa ja vaihdetaan ajatuksia yhteisestä asiasta eli pesäpallosta illan aikana. Vielä kerran tervetuloa. Ja sitten aloitetaan. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, kaikki läsnäolijat. Ensimmäisenä vuoden 2016 C-tyttö juniori Varsinais-Suomessa. Hän on pelaaja, joka on pelannut hyviä pelejä C-tytöissä, B-tytöissä, naisten Suomen sarjassa. Hän omaa eväät kehittyä tulevaisuuden huippupelaajaksi. Hyvä yleisö, Varsinais-Suomen 2016 C-tyttö juniori on Elisa Pauna, pöytän urheilija! Onneksi olkoon, Elisa! Kiitos! Kerroin tuossa, että pelasit monessa eri porukassa ja sarjassa. Mikä se on ollut tämän kesän kohokohta? Kyllä se oli noi meidän naisten joukkueen nousukarsintapelit. Mikä on tulevaisuuden tavoitteesi? Mä luulen, että mun tavoite on, että pelataan ainakin yksi peli 100 kärkilyöntiprosentilla. Vau! Wow. 100% peliä hakee tämä tyttö. Hyvät naiset ja herrat, annetaan kunnon aplodit. C-tyttö juniori 2016, Elisa Pauna. Ja seuraavana palkitaan vuoden C-poika juniori. Hänellä on huima kehitys ollut kauden aikana. Pelejä C-pojissa, B-pojissa ja Suomen sarjassa. Kruununa oman ikäluokan Suomen mestaruus. Tulossa on siis huippupelaajan alku. Hyvät naiset ja herrat, vuoden 2016 C-poika juniori on Joona Iivonen, Loimaan palloilijat junioripesis. Terve Joona. Moro. Kerros, mikä on sun tämän vuoden kohokohta ollut? No, kyllä se oli se Suomen mestaruus. Mitä unelmia sulla on tulevaisuudessa? Ehkä se
pääsis pelaamaan joskus Superpesistä. Kiitos paljon Joona ja onneksi olkoon. Joona on tuon palkinnon varmasti ansainnut ja sai kunnon aplodikin. Siinä on mies, joka on tänä vuonna esittänyt jo miehen otteita nuoresta iästä huolimatta. Mutta jotta olisi hyviä junioripelaajia, tarvitaan myös hyviä vetäjiä. Ja otamme kaksi juniorivetäjäpalkintoa ja aloitamme ensin naispuolisella juniorivetäjällä. Palkittava henkilö on pienen seuran monitoiminainen, valmentamisen ohella joukkueen johtaja ynnä muuta montaa tehtävää. Monen muun toimijan ja pelaajan ennen kaikkea mahdollistaja. Hän on Heta Söderström, Ruskon pallo. Onneksi olkoon Heta. Mikä sai sun pesiskipinä sytty uudestaan, eli palasit taas uudelleen niin kuin lajin pari? No en mä tiedä, liian kaukaa taukoa. Sitä alusta palata takaisin. Millaisia tavoitteita, Heta, sulla on jatkoon ja tulevaisuuteen? Mitä sä aiot pesäpallon parissa tehdä? No harrasta varmaan niin kauan kuin vähänkään kroppa kestää. No. Tämä on oikein. Kiitoksia ja onneksi olkoon, Heta. Sitten siirrytään miespuoliseen vuoden juniorivetäjään. Tulokset puhuvat puolestaan, eli E-tyttöjen menestyminen Tenava-leirillä jo toistamiseen. Hänellä on halu tuoda Laitila takaisin pesismaailman kartalle. Vuoden 2016 juniorivetäjä Sami Mäki, Laitila Jyske. Moikka Sami. Moi moi. Mistä sä oot saanut kipinän valmennukseen? Kai se on omasta pelaajaurasta lähtenyt. On pelannut pitkään ja sen jälkeen oma jälkikasvuni. Sen puolesta on luontava siirto ollut pesäpallon pariin valmennustouhuun. Mites sulla valmennustyö jatkuu tulevaisuudessa? No se onkin hyvä kysymys. Et totta kai se jatkuu ainakin Laitilan parissa ja niin pitkälle mennään, kun rahkeet riittää ja jääkö siihen. Kiitos paljon. Paljon onnea. 2016 vuoden seura-aktiivi palkitaan seuraavana. Seuratyöntekijät, toimijat, jotka puurtavat pyyteettömästi talkootyötä, niitähän voisi palkita kenet tahansa. Te kaikki teette arvokasta työtä. Mutta tämän vuoden palkittu on varsinkin erinomaisen arvostuksen saava. Hän on tehnyt todella monen vuoden ajan pyyteetöntä toimintaa seuraajan valmennustyössä. Kaikki mahdollinen, niin varainhankinnasta, katsomon korjaustalkoisiin, kuin mikä muukin tahansa onnistuu tältä mieheltä. Seura aktiivi 2016. Hyvä yleisö, kättä yhteen. Hän on Yrjö Riikonen, Loimaan palloilijat Junior Pesis. Erittäin lämpimät onnittelut sinulle, Yrjö. Kiitos, kiitos. Kerro, mistä sä saat sen energian niin kentän korjaustalkoihin kuin kaikkeen varahankintaan ja muuhun? Varmaan se juontaa tätä parisuhteen hedelmien kautta pesäpallon tulemisesta ja edusta niitä mahdollistajia. Kaikki me ei juosta siihen kiilaan, mutta meitä kaikkia tarvitaan. Puhut todella tärkeää ja hyvää viestiä. Hei, kun olet ollut mukana todella monta vuotta, niin tuleeko nyt yhtäkkiä meille ihan joku hauska tarina tai kommellus, mitä muistat, että on tapahtunut? Tulee, mutta en kerro. Hei, kysytään Yrjöltä sitten yön aikana näitä tarinoita. Silloin varmaan riittää aikaa kertoa, onko näin? Suljetussa piirissä kerrotaan. Hei, kättä yhteen tosi kovasti. Yrjö Riikonen! Ja seuraavaksi palkitaan vuoden 2016 viestiä. Some laulaa, eli asenne raporteissa kohdallaan. Instagram-videot ennakkotunnelmissa ja pelin seurannassa, etäkannattajien ajantasalla pitäminen ja paljon muuta.
vuoden 2016 viestiä on paljon kiitosta kerännyt Loimaan palloilijat someraportointi. Ja palkinnon noutaa Jesse Jokinen. Moikka Jesse. Moi. Ootko somettanut jo paljon risteilystä? En paljon. Mistä syntyy intohimo viestimiseen? Joo, en tiedä. Se on mukava puhua. Milloin tämä palkinto on nähtävissä somessa? Tänä yönä. Kiitos paljon. Onneksi olkoon. Alueella on monta hyvää tuomaria, monta hyvää nuorisotuomaria. Tyttö nuorisotuomari 2016. Häntä kuvataan seuraavasti. Motivoitunut, innostunut, muitakin innostava, paljon loppupeleissä mukana ollut ja ennen kaikkea, hei, hänet on valittu tänä vuonna leirillä parhaaksi tyttötuomariksi. Tervetuloa Suvi-Maria Sirola Naantalista. Moi. Moi. Mä tiedän, että sä myös pelaat pesäpalloa. Mikä sai sinut tarttumaan pilliin? En kyllä saa ihan varmasti sanoa. Kai se on kiva katsoa siltäkin kantilta. Onko tänä vuonna joku kohokohta tapahtuma, joka jäi tuomarina mieleen? Onhan ne kaikki pelit aina kivoja. Ja sitten semmoinen kysymys tulevaisuuteen liittyen. Eli meinaatko olla superpesis tuomari vai mikä sulla on tulevaisuuden tavoitteet? Totta kai superpesis kiinnostaa aina. Hienoa. Hei, annetaan aplodit ja kannustetaan tätä tyttöä superpesis tuomariksi. Suvi-Maria Sirola. Vuorostaan poikanuorisotuomari. Hän on säntillinen ja kehittynyt tuomari, joka on päässyt tänä kesänä kiertämään isojakin pelejä. Vuoden 2016 poikanuorisotuomari on Jakob Wikström Loimaa. Vuoden 2016 tuomari. Varsinais-Suomessa tämä mies ei esittelyä kaipaa, sillä onhan hänellä kuulu maine ja nimi Antti Aine. Onneksi olkoon Antti. Kiitoksia. Sulle tulee yksi kiperä kysymys. Tuomari vai varatuomari? No jaa, sekä että riippuu vähän kentästä ja sitten ehkä tenniskuvio vielä joskus ylituomari, mutta tilanteen mukaan monta hattua. Osaatko sä verrata, millaista on tuomaroida tennisottelussa tai pesisottelussa? Onko niissä eroja millaisia? No joo, lajikulttuurit on vähän erilaisia, mutta perusasiat ihan samoja. Tarvitaan hyvää kommunikaatiota ja tarkkoja silmiä. Ja nyt vuorossa pesäpallon edistäjäpalkinto. Aurinkoisen kaupungin pesäpallo-olosuhteet ottivat aimoharppauksen eteenpäin, kun Suopelto sai hiekkatekonurmen. Vielä viivat, aitaus ja uusi kausi voi alkaa. Vuoden 2016 pesäpallon edistäjä on Naantalin kaupunki. Ja palkinnon noutaa liikuntatoimen edustaja Maija Puolakanaho. Tervehdys, Maija. Tervehdys. Mitä Naantali toivoo jatkossa naantalilaiselta pesäpalloväeltä? No, me toivotaan tietysti, että uusi kenttä on aktiivisessa käytössä ja pesäpallon harrastajia tulee lisää ja mä uskon siihen, koska pesäpalloväki on erittäin aktiivista väkeä. Tässä vaiheessa mun on pakko sanoa, että suuret kiitokset pesäpalloväelle siitä, että te olitte meitä auttamassa, kun tätä kenttää Suopeltoon rakennettiin. Ilman teitä me oltaisiin ehkä kompastuttu.
Sille uploadit vielä. Maakunnan merkittävin pesistapahtuma tänä vuonna. 223 ottelua. 70 joukkuetta. Hienosti järjestetty alueleiri. Koko seuraväen voimannäyte, eli kunniateko 2016, menee Loimaalle. Alueleiri Loimaa ja leirijohtaja Tiia Iivonen, tervetuloa! Onneksi olkoon. Kiitos. Kerropa Tiia joku tarina, kertomus tämän vuoden alueleiriltä, joka tulee ensimmäisenä mieleen. Se meni hyvin. Se oli aika hyvä tarina, se koko leiri. Koko leiri on tarina. Siitä kannattaa kirjoittaa siis tarina. Hei, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Yksi joukkue yllätti muut täydellisesti. Ennakkorankingin viimeinen, mutta vähät siitä. Kauden mittaan kehittymistä ja kasvua ja armotonta taistelua sisulla. Superin karsintoihin yltänyt, Mynämäen Vesan naisten joukkue on ansainnut oman kunniansa. Vuoden 2016 pesisteko Mynämäen Vesan naiset. Ja palkinnon noutavat Jari Lehto ja iso lauma naisia. Ja Jari voi tulla tänne mun viereen seisomaan. Moikka Jari. Moi. Missä vaiheessa sä tiesit joukkueen pelaavan noususta? No periaatteessa joukkueen ykköspelijohtaja sanoisi talvelle, että me pelataan noususta. Siihen mä tiesin sanoa. Siitä tiesin. Missä vaiheessa on ensi kauden joukkueen Mynämäellä? No kuulemani mukaan aika hyvässä vaiheessa on ihan uutta pöhinää on sieltä taas on tullut. Oikein paljon onnea koko joukkueelle. Kiitos. Hei, Mynämäen naiset, en päästä teitä näin vähällä. Jääkääpä siihen. Ensinnäkin Mynämäen Vesan naisten suoritus oli niin valtavan hyvä, että kaikki täällä niin palkitaan se sellaisella huudolla ja metelillä aplodilla, kun vaan salista löytyy nyt. Ja sitten tähän väliin tulee pieni yllätysnumero. Hyvät naiset ja herrat, viikko sitten eräs Varsinais-Suomesta pesäpallo-oppinsa ammentanut pelaaja palkittiin kultaisella räpylällä, kultaisella mailalla, Subway-kultakypärä-pelaajana, kärkilyötilaston ykkösenä ja ennen kaikkea, hyvät naiset ja herrat, koko vuoden pesäpalloilijana Suomessa. Hän on Emma Nieminen. Tulepa tänne. Tähän. Katoppa tuota riviä tuossa, niin montako siellä on sellaista, kenen kanssa sä oot pelannut? Ootas nyt. Mä en tiedä, onks mä kenenkään kanssa pelannut. Ehkä joo, on siellä kyllä löytyy. Mutta monet näistä tiiän kyllä. Että vastassa oot ollut vai? Ehkä. Hei. Emma Nieminen palkittiin 2012 tässä vastaavassa tilaisuudessa Varsinais-Suomen parhaana naispelaajana. 4 vuotta myöhemmin koko Suomen parhaana. Muistatko 4 vuotta sitten, kun olit tässä, millainen oli fiilis? Varmaan ihan hyvä, en muista. No muistatko sä viikon takaisesta jotain? Joo, silloinkin oli ihan hyvä fiilis.
Hei, mä en kiusaa Emma sua nyt enempää, koska jää tai huomenna me jutellaan vaikka kuinka paljon, mutta mä pyydän sut yhtä palvelusta. Kun tää joukkue jää tähän kattelee vielä seuraavaan, niin tuuks sä mukaan jakaa palkinnon Päivin, Satun ja Antin kanssa, kun seuraavaksi on nimittäin vuoden naispelaaja. Sopiiko? Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, joku täällä seisovista on vuoden naispelaaja 2016 Varsinais-Suomessa. Hänellä oli merkittävä rooli joukkueelle sekä ulkopelissä kopparina että sisäpelissä kärkietenijänä. Naisten ykköspesiksen etenetilaston 1-2 jatkopelien etenijä, kärkitilaston 1. Hyvät naiset ja herrat, vuoden naispelaaja Varsinais-Suomessa Henna Nurmi, Mynämäen Vesa. Onneksi olkoon erittäin paljon, Henna. Kiitoksia paljon. Mä kysyn sulta ensin sellaisen kaksiosaisen kysymyksen, eli mistä löytyy moinen vire A, joukkue, ja B, itselle? No, joukkuehan on itsessään niin mahtava, että siitä löytyy se vire siihen, ja itsellä vaan täytyy olla se tahto tehdä tätä hommaa, niin sieltä se tulee. No, ajattelen, että 4 vuotta sitten tuo tyttö tuossa oli tämän alueen paras, niin missä sä oot 4 vuoden päästä? No sanotaan, että olisi hienoa, jos ehkä samoissa kengissä kuin hän on nyt tänään. Pelaako Mynämäen Vesa Superpesistä 4 seuraavan vuoden aikana? Ehdottomasti pelaa. Hei, kiitos Henna, kiitos Mynämäen Vesa, ja nyt oikein vielä kerran kunnon aplodit tälle ryhmälle. Ja seuraavaksi vuorossa miespelaaja. Hän on ykköspesiksen kulmakivi ulkopelissä kopparina ja polttolinjassa sekä sisällä pelinrakentajana. Mutta ennen kaikkea hänen henkinen merkitys joukkueelle on valtava. Vuoden 2016 miespelaaja on Aleksi Mäkelä, Pöytyän urheilijat. Oikein paljon onnea, Aleksi. Kiitos paljon. Kerro meille resepti. Mitä vaatii tie menestymiseen? Paljon treeniä. Varmasti se on se. Mitä tämä palkinto merkitsee sulle henkilökohtaisesti? Ihan äärettömän paljon. Että en ole ikinä saavuttanut mitään näin hienoa. Miten sä kannustaisit nuoria pelaajia? Kannustaisin ehdottomasti niin kuin siihen, että pesis olisi semmoinen intohimo ja sit sitä haluaisi aina tehdä enemmän ja enemmän, niin silloin saavuttaa hyviä asioita. Kiitos paljon. Onneksi olkoon. Vuoden 2016 parhaat Varsinais-Suomessa on palkittu. Vielä kerran tälle ryhmälle erittäin paljon onnea. Teette hienoa työtä jokainen. Onneksi olkoon!